Hei vain, tämä on Uuden päivän posti. Saamme vuosittain satoja kirjeitä teiltä faneilta ja nyt esittelemme teille ihailijapostia. Päätin todella alkaa kirjoittamaan tätä fanipostia juuri teille. Mikä onkaan sen huikeampaa kuin saada seurata teidän upeaa tuotantoa? Kiitos. Tämähän kuuluukin elämäni parhaimmistoon. Olette upea tiimi, kaikki siellä. Päivä toisesta sitä vain odottaa, että UP tulisi jo. Pidän todella, enkä todellakaan osaa kaikkea edes sanoin kuvailla. Välillä mun kavereita ärsyttää, koska oon niin kova UP-fani. Hei, Psroosa. Oot mun ihan lempinäyttelijä. Jotenkin oot vaan niin rento ja samalla hauska. Oon kattonut Uutta päivää jo pitkään ja haaveena oiskin, että pääsin joskus näyttelee samaiseen sarjaan. Moi Krista. Sä oot tosi hyvä näyttelemään ja toivoisin, että sä ja Reino menisitte yhteen. Mullahan on täällä myös kasapäin kirjeitä täällä luukussa, mutta mä unohdin tämän koodin, niin mä nyt oikein niitä sitten saa. Moi Pampuli. Sulla on tosi kaunis ääni. Voi. Mun unelma olisi tulla näyttelijäksi, mutta kukaan ei usko mun unelmaan. Ai niin, unohdin kertoa, kuka kirjoittaa. Mä oon 9-vuotias tyttö Tampereelta. Sä oot ihan superkaunis. PS, terkut Antille. Voi ei, miten ihana kirja. Paljon kauniita sanoja. Ja usko unelmiin. Moni kirjoittaa, että haluaa näyttelijäksi ja mukaan sarjaan. Uuden päivän nettisivuilla on ohjeet, miten voi hakea mukaan. Esimerkiksi Julia Kyröskoskelta kertoo kirjeessään, että hän voisi näytellä vaikka Lennin salaista pikkusiskoa. Aika hauska idea. Ohjelman katsominen vaikeinakin, huonoinakin päivinä tuo oman piristyksen. Tässä on ihan mun lempiväritkin. Voi kun nätti tämmönen ihana kesäinen. Mulla on niin pieni ranne. Tähän voi laittaa vaikka nilkkaan. Tämähän on aivan ihana. Kiitos Emilia sun fanikirjeestä ja korusta. Mä yritän laittaa tän käteeni johonkin jaksoon. Seuraavaksi sanon jokaisesta 3 ihanaa asiaa. Voiko tätä lukeekaan? Inga on kaunis, hyvä näyttelemään ja kiva. Oho, mä ihan punastun. Lotta, kaunis, kiva, hyvä näyttelemään. Komea, hauska ja hyvä näyttelijä. Ville, kiva, hyvä näyttelemään, hyvä soittamaan. Ronja, ihana, kaunis ja hauska. Aimo on hyvä näyttelijä, hauska, kiva. Wow. Valtteri, komea, söpö. Hauska. Onks Kalle saanut fanipostia? Jep. Sä sait fanipostia, niin onnee. Kiitos. Tää on hieno päivä. Kertulle siitä kiitoksia. Nyt aletaankin vastata. Hetkinen. Moi Kerttu. Jos haluat lähettää fanipostia, niin ruudussa näkyy osoite. Mutta muista laittaa myös nimesi ja ihan koko osoitteesi, jos toivot, että kirjeeseesi vastataan. Sitten vaan suuri kiitos teille kaikille postia lähittäneille ja sitä on aina kiva saada. No niin, ja vielä fanikortti vastauksen lisäksi tänne näin. Ja aletaan olla aika ready lähettään Kertulle vastaus. Nyt se lähtee.